tänne metsästys- ja kalastusohjelmaan. Tällä kertaa käsittelemme hirvenmetsästystä jousipyssyllä ja meillä on taas tämä ammattilaisemme Wilhelm Telling. Hän kertoo hieman hirvenmetsästyksestä. Oletteko jo ampunut hirveä? Kyllä. Titanium. Pääsikö hirvi karkuun? Teräskärki. Ensimmäinen nuoli oli osuma. Teräskärki varmaan pysyy, varmaan osuu. Lapaan kun levähtää, niin kyllä lähtee. Tällä kun kiristää, niin kyllä osuu. Katsotaan, kohta kuuluu töminää. Sieltä se taitaa kohta tulla nimittäin, niin minäpäs ammun sitä uudelleen, kun äsken taisi joku osuma olla. En tiedä, oliko. Pusikossa se huisee jo. Pusikossa Hirvi taitaa tulla. Kuuluu sieltä. No niin, ja Wilhelm Tell ampuu. Tässä heise. Nyt seurataan, tuleeko sieltä hirven ääniä. Siellä hirvi menee. Hirvi meni sinne. Seurattiin. Wilhelm Tell keskittyy. Jännittää jousensa. Hirvi tulee sieltä. Älä ammu mua, mä asun poika. Siellä se menee. Turpa kiinni hirvi.